Juu, kyllä. Juu. Joo, ja hyvältä näyttää edelleenkin. Ja nyt tullaan tähän Koulukadun siltaan tai sen niinku silta työmaan kohdalle ja itse sillan kohdalle myöskin. Ja sitten alkaakin kohta jo tää Turun satamaraide tästä. Se onkin sitten tiukka kyllä. Ei oo tullut. Nonni. Joo, mä kuulen tasoristeyksen hälyttävän, niin se on hyvä merkki. Ja se on nimenomaan tää Aakkeen kadu. Joo, siellä on puomit alhaalla. Niin se on positiivinen juttu meille. Joo, kyllä. Mun täytyy melkein siirtyä tälle toiselle puolelle, kun näkyy se opastin sit muuten. Joo, kun puomit on laskeutunut, niin sit se laittaa, Joo, ja 40 rajoitus tulee tässä. Ja nyt tää, 3-5 työntö maksimi. Ja tosiaan tuolla on nyt seisopaste, mutta se tulee kohta varmaan vihreäksi tai aja-opasteeksi. Siellä on aja varovasti opasteet seisopasteen vieressä, niin aja varovasti, joo. Ja tää onkin jännä että kun tää mäki on tämmönen, kun tähän linjaus muutettiin joskus 90-luvulla, niin kuin just nimenomaan tästä kohtaa ja sillain. Joo, kyllä. Joo, täällä on kaikki hyvin, nyt mennään tän Tukholman kadun ylitte ja hyvä. Joo, ja tosiaan tuollakin on nyt ei on vielä odota seisopasteet ja tulee silmät ihan kohta kanssa, kun soi tasoristeys vähän rupee hälyttämään. Ja siellä on nyt itse asiassa ajan varovasti. On. Joo. Rata-alueella, joo. Joo, tää näyttää kaikki hyvältä ja ei mitään kummosempaa. Länsirintamalta ei mitään uutta niin sanotusti. Joo, kohta tullaan tähän ratavahtin rinteeseen ja samat opasteet kuin aiemminkin. Ja sit siellä tosiaan tulee ennen Linnankatu sit se yksi opaste. Joo, ja siinä on muistaakseni suurin sallittu nopeus 20. Joo, ja sit Virsin se koko satama-alue, niin se on niinku se SM20 ja alkaa siitä Linnankadun juuresta tai siitä opastimen kohdalta. Joo, näyttää siis ei oo ketään koirankusetta eikä muitakaan raiteilla tällä hetkellä, niin syvältä näyttää se tältä osin.
Kyllä täytyy sanoa, että tämä satamakin on muuttunut tosi paljon, tai tämä alue ylipäätään, että nyt kun katsoo. Joo, kyllä. Joo, ja tuolla on tosiaan ajan varovasti opasteet. Pääopasti näyttää seis ajan varovasti. Joo. Ja tasoristeys hälyttää, niin kaikki on hyvin siltä osin ja edelleen ihan niin kuin ei ole mitään esteitä tai mitään radalla kuulumatonta nyt tiellä. Tosiaan tästä tulee kohta se SN20. Joo. Joo, tossa on SN20, tulee ihan kohta, niin saavutaan tohon tasoristeykselle. Nyt tässä on 20. Ja edelleen kaikki auki tai tasoristeykset hälyttää ja ketään radalle kuulumattomia ei ole tuolla radalla. Niin joo. Musta tuntuu, että ne kyllä lähtee lähtökohtaisesti tältä. Nyt niin kuin tällä hetkellä. Se on voinut olla eri silloin, kun Helsingin junat meni tähän asti, mutta musta tuntuu, että tää ykkönen taitaa nyt olla aika paljon käytössä. Tai siis tarkoita kakkonen nyt tässä tapauksessa. Joo, näin se taisi olla. Joo, ja nyt on varmaan 50 metriä. Tai 40 oikeastaan. Voidaan vaikka tähän jättää, niin se on, eiköhän se ole ihan hyvä. Joo, noniin. Joo.
Joo, nyt on joku 15 metriä. On 10.